hitsaaminen on parasta. Mihinkä vittu mä pistin mun kypän? Transitin mood. Huomaatteko, kun hyvä fiilis välittyy myös kotikatsomoin? Tätä on ihan paska. Mitä teet? Tein ton etukulman ja karvasuu. Olisiko koronavirus? Mä oon taas nuollut jotain karvasta juttua. Sä jatkat hyvin sitä samaa linjaa sit. No mun mielestä mä oon itsenu ihan helvetin hyy. Kato paljon tossa on kitti. Mä vähän otin tosta pois. Älä kato sitä, kun se on vähän pahan näköinen. Niin me tehdään siihen poikien kanssa. Silloin pellistä. Kun kamera on pois, me tehdään se pellistä kokonaan uusiksi, niin se ei sitten sillain. Mutta sä oot kuule nyt töissä mulla, niin me pääs kuvaamaan niitä linnunpaskoja välillä tonne pihalle ja tuhkakuppeja ynnä muut. Täällä toi jännän näköinen juttu. Tässä on kaiken näköisiä. Vuosirenkaita. Mä just sanoin, että älkää kuvatko sitä, niin sä oot siellä tökkimässä ja toinen kuvaa tuotesuoja. Toi on Huttusen saumaa tossa. Eihän ole. Mun sauma on täällä alla piilossa. Mieti sen nyppiin joku auki joskus 10 vuoden päästä. Kuka vittu tänne on tämmöstä tehnyt? Kato, tuu täältä katso. Joo, kyllä mä en nyt tiedä. Tuu kattoon tänne. No, tässä on nyt hitsat, mä oon hitsannut näin uuteen peltiin. Kyllä mä ajattelin. Morjesta. Tarvis vähän meidän transistiprojektiin kaiken näköistä. Joo. No peltityöt alkoi valmistua siinä sitten hyvää vauhtia ja piti sitten epoksia ja tämmöstä hakea, että saadaan suojattua auto, ettei se ala ruostumaan. Mä haluaisin sellaista epoksia, josta jää aika kiiltävä pinta, koska sillä mä vedän sen auton kaikki sisustapellit. Joo, meillä toi, ihan toi henkilöautopuolen toi epofani, niin siitä jää kiiltävä pinta. No, ja siinä on itse asiassa kaikista paras suosteen suojakyky. Laitetaan vaikka semmoista. Tän näköinen. Ja tossa on kovete. Se on 2:1. Onko tää just mitoitettu näin? Joo, eli se on aina pari. Siellä on 4 molempia. Sitten ohennetta sitten vähän tarpeen mukaan, mutta vaikka vetäis niinku ohuena, niin tää 2 litraa riittää. Mä laitan vielä ohjeet sulle mukaan. No, laita niin, vaan, kun se on ohne suomeksi. Oh, yes. Tuossa tuli sellainen maalarityttö nimeltä Kiia vastaan ja vähän oikein maalausta opettanut, niin ajattelin, että tuun nyt vähän neuvoja opettaa sitten meikäläisiä. Päivää taloon. Päivää. Eli talli. Mites sulle? Ja sä maalaat kesäjänisten pelastusrenkaita. Eikä, kun nää on valaisimia. Saaks niihin koskea? No se ku. Ei niitä vielä oo sillain pesty, etteikö saisi koskea. Niin. Täytyy ne vielä katoa johonkin telineisiin laittaa. Mä pääsin justiin eilen vetää nekat kitit. Okei. Okay. Et metallityöt rupee olemaan aika hyvällä mallilla. No hyvä. En mä tiedä, onko sä sitä nähnyt muuten hetkeen kuvia? En oo varmaan nähnyt. Koskas me niitä pohjia tehdään? No kun sitä mä tulin vähän tähän justiin kysyyn, että sä voisit tulla meitä vähän neuvoo. Joo. Ja sitten, katso, siihen tulee vähän kaiuttimia ovi. Eikä. Tuleehan. Täytyy sitten hyvin kitata, että ne pysyy siinä. Mutta se on ihan vitusti kittiä tässä autossa. Mutta siis kaikki pellit sä oot tehnyt jo? No, ulkopuolen pellit mä sain eilen valmiin. Kun kyllä mä epäilen, että mä pärjään niin kuin johonkin asti yksin. Siis varmasti pärjään. Niin että saatais se nyt vaikka jo sillä, että se on epoksissa ja tällainen näin. Niin, että sä saat tulla niin kuin sanon tosta ja tosta. Mutta siinä se nyt rupeaa olla. Kyllä. Tästä mun täytyy kehua mun elämäni onnistuneen hitsisauma. Hieno, tosi hieno. Se on kyllä se on kultainen, kun se tuollain nostattaa mun Mä vähän pumppaa sun renkaita. Niin justi, niin pyörii paremmin. Toihan olikin uusi sanonta. Pumppaa sun renkaita. No ei mitään. Pumppaa nyt sitten.
noin vettä valuu siinä. Tiedätkö, mä pumppaan kohta itteni ulos no, täältä. No niin, kyllä. Tervetti. Käy katsomassa koko jakso Discovery Plussa. Se alkoi, kuka ties. Ei liity siihen ulkonäkö, viisaus ei kunto, vain että musta kasvoi transit mies.